Tällaiselta näyttää Kuopion tori Anttila edestä. Siinä on nykyinen Anttila, siitä näkyy lämmöneristeet, mitkä sinne on laitettu, ja siellä on muun muassa yleinen pyöräpumppu tuossa. Anttilan pinnoitusta. Siinä on Lyseo, todennäköisesti arvokkaammassa asennossa mitä on koskaan ollut. Kauppahallia. Siskotyttöpatsas. Tässä on joukkoliikennekatua. Kumpaankin suuntaan Ootalo. Kaarsonen vanha ja uusi puoli. Tähän tulee muun muassa pieniä yksiöitä alle, jopa 34 yksiöitä tähän taloon. Eli todella hyvää keskusta-asumista. Tähän risteykseen loppuu sitten kävelykatu, eli kohtuullisen isohan tästä on tulossa kävelykeskustan. Ja toki aikaisemmin jo rännikadut on sitä täydentänyt, että paljonko tuonne olisi matkaa, ehkä noin useampi 100 metriä.